Tervetuloa vaan kaikki munkin puolesta. Mä oon Tiina Raivaara, olen koulutukseltani biologi ja ammatiltani kaunokirjailija, mutta olen kirjoittanut juuri tällaisen kirjan kuin Koiraksi ihmiselle, joka käsittelee koiran historiaa ja evoluutiota. Ja tää luento on aika paljon nyt tämän kirjan pohjalta koostettu. Mä tässä luennon aikana pohdin ja esittelen tutkimustuloksia siitä, missä koira on kehittynyt, milloin se on kehittynyt. Koirahan on ihmisen ensimmäinen kotieläin, mutta koiran alkuperästä on hyvinkin ristiriitaista tietoa. Puhun ihmisen ja koiran yhteiselon alkamisesta, millaista se elämä koiran kanssa on silloin alussa mahdollisesti ollut, miten se on siitä kehittynyt. Puhun koiran geeneistä. Koirahan on maailman nisäkkäistä ulkoasultaan kaikkein monipuolisin ja kaikkein varjoivin, mutta geeneltään koira on valitettavan yksipuolinen useassakin suhteessa. Keskityn myös koiran mielen kehitykseen. Koiranhan ei ole pelkästään koiran näköinen, vaan koira myös käyttäytyy kuin koira. Ja koiran mielen kehityksellä on ollut iso osa tässä ihmisen ja koiran yhteiselossa. Mä en osaa yhtään arvioida, kuinka paljon menee aikaa tähän asiaan, mitä mä oon suunnitellut. Ja mä toivon, että tästä tulee sillä tavalla vähän polveilevaa, että jos tulee mieleen kysymyksiä tai haluatte jostain kohdasta lisätietoa, niin ehdottomasti kysykää ja keskeyttäkää, niin keskityn siihen asiaan sitten hetkeksi aikaa enemmän. Koirasta, vanhimmat merkit koirasta on arkeologisia löytöjä. 2008 vuoden lopulla löytyi siihen astisesti vanhin merkki koirasta. Tämmöistä belgialaista Gojen luolasta löytyi koiran luuranko, jonka ikä arvioitiin 39 700 vuodeksi radiohiiliajoituksella. Tämä löytö oli sillä tavalla mielenkiintoinen, että itse asiassa tämä koiran luuranko oli löydetty jo 1960-luvulla, mutta se oli sudeksi silloin tehty lajinmääritys. Ja nyt vasta myöhemmin sitten tarkempien tutkimusten mukaan tämä laji vaihtui koiraksi. Mutta ennen tätä Gojen koiraa vanhin merkki koirasta oli pitkään tämmöinen Saksasta löydetty koiran leukaluut, joiden ikä oli noin 14 000 vuotta. Ja sitä pidettiinkin sitten koiran ikänä tätä 14 000 vuotta pitkään. Yksi hyvin mielenkiintoinen merkki koirasta on tämmöiset Soveen luolan koiran jäljet. Tämähän on kuuluisa luola, missä on paljon seinämaalauksia eläimistä, jopa 30 000 vuotta vanhoja. Mutta sinne luolan, se on oikeastaan luolasto, jossa on paljon kammioita, ja sinne kammion lattialle on painunut eläinten jalanjälkiä. Niin siellä yhtenä jälkinä muiden seassa menee suuren koiraeläimen jäljet, jotka ei näyttäisi olevan suden jäljet, koska ne varpaiden pituudet ja semmoiset varpaiden asennot viittaisi enemmän koiraan kuin suteen. Ja näiden jälkien iäksi on arvioitu 26 000 vuotta. Tämä on itse asiassa tehty tämä iänmääritys sillä tavoin, että tämän koiran jälkien vieressä menee pienen pojan jalanjäljet. Ja tämän pienen pojan jälkien yhteydessä sitten on jälkiä tämmöistä soihdusta. Ja tämän soihdun jäänteiden iäksi on arvioitu tämä 26 000 vuotta. Mutta näihin tietysti liittyy paljon epäselvyyttä, että onko koira mennyt pojan kanssa ja onko poika juuri kantanut tätä soihtua. Venäjältä, Venäjän ja Ukrainan rajalta on tämmöinen Eliseevitsin kaivaus, josta on löydetty noin 15 000 vuotta vanhoja koirafossiileja. Ja tosiaan tämä Saksan leukaluut oli pitkään se vanhin löytö. Mutta nyt ihan kuukausi tai pari kuukautta sitten tuli tuoreen löytö Altai-vuoristosta. Altai-vuoret on Keski-Aasiassa, siellä Venäjän ja Mongolian rajalla suunnilleen. Ja Altai-vuorten koiralla on ikää 33 000 vuotta, ja tämä on nyt se vanhin koiralöytö tällä hetkellä. Tähän olen koonnut vähän eri mantereilta, että mitkä on vanhimpia merkkejä koirasta, milloin koira on milläkin mantereella viimeistään esiintynyt. Euroopassa tosiaan 32 000 vuotta sitten tämän belgialaisen Gojen luolan löydön mukaan. Keski-Aasiassa samoihin aikoihin.
Lähi-idässä 14 000 vuotta sitten, ja Lähi-idästä on löydetty suurin määrä koirafossiileja maailman koirafossiileista, että noin 12 000 vuotta sitten, niin sen jälkeen siellä alkoi koiraa esiintyä todella paljon. Koillis-Aasiassa noin 10 000 vuotta sitten, Pohjois-Amerikassa 9 000, siitä pari tuhatta vuotta myöhemmin sitten Etelä-Amerikassa, Kaakkois-Aasiassa, Kiinassa 7 000 vuotta sitten ja Australiassa vähän myöhemmin. Koiran esi-isistä on tässä historian saatossa esitetty paljon erilaisia teorioita. Sutta tai harmaasutta on pitkään pidetty koiran esi-isänä, mutta on ollut myös teorioita siitä, että muut tämmöiset koiran kaltaiset koiraeläimet olisi ollut koiran esi-isiä. On esimerkiksi sakaalia, kojoottia ehdotettu koiran esi-isäksi. Tästä nyt DNA-tutkimusten mukaan on tavallaan täysi varmuus olemassa, koiran esi-isä on pelkkä harmaa susi. Muita koiraeläimiä ei ole sekaantunut ainakaan merkittävässä määrin nykyiseen koirakantaan. Koiran alkukoti on ollut hyvin hämärän peitossa. Silloin kun näitä ihan vanhimpia koirafossiililöytöjä ei vielä ollut löydetty, niin Lähi-itää pidettiin aika varmana alkukotina, koska siellä tosiaan noin 12 000 vuotta sitten alkoi ilmaantua hirveän suuria määriä koiraa. Koiran tästä syntymisajasta on esiintynyt hyvinkin poikkeavia tutkimustuloksia. Silloin kun 1997 alkoi tulla ensimmäisiä DNA-tutkimustuloksia koiran iästä, niin esitettiin jopa näin hurjaa lukua kuin 135 000 vuotta sitten. Ja tämähän on sillä tavalla aika mielenkiintoinen luku, että nykyihminen eli Homo sapiens ei ollut käytännössä kehittynyt vielä tähän aikaan, että jos koira olisi ihmisen kaveriksi syntynyt, niin meidän laji ei olisi ollut se seuralaislaji. Mutta DNA-tutkimuksista on sen jälkeen tullut hyvin toisenlaisiakin lukuja, että on tullut tämmöistä 14 000 vuotta, 40 000 vuotta ja kaikkea siltä väliltä. Koiraa ja muinaista koiraa nimenomaan on hirveän vaikea tutkia. Yksi syy on se, että koira ja susi on edelleen hyvin samankaltaiset. Että jos löytyy fossiilinen koira, osa koiran pääkalloa, niin siitä on hyvin vaikea sanoa, onko se susi vai koira. Et nykyäänkin koirahavainnoista tulee vääntyy välillä susihavaintoja. Ja tassujen jäljistä on hyvin vaikea sanoa, onko kyseessä koira vai susi. Ja se, että koiran tämä kantalaji, eli harmaa susi, on edelleen elossa, niin se myös vaikeuttaa tutkimista. Koiraa on tavallaan hämmästyttävän vähän tutkittu sekä biologisessa että arkeologisessa tutkimuksessa. Koira on ollut jotenkin vähän sen väheksytty aihe. Mä luulen, että siihen on syynä tämä koiran lemmikkiys, että jotenkin koira on tavallaan vähän vähempiarvoinen eläimenä kuin vaikka leijona tai joku muu semmoinen villin luonnon tuote. Että koira ei ollut semmoinen niin kuin aiheena kamalan vakuuttava tutkijoille. Mutta tämä on muuttunut viime vuosina, että sekä noita arkeologisia löytöjä on ruvettu uudenlaisella innolla tutkimaan, että DNA-tietous koirasta on kasvanut. Koiran koko genomi sekvensoitiin 2005 ja sen kautta on myös tutkiminen sitten helpottunut hyvin paljon. DNA-tutkimuksia, niitä rajoittaa aika moni tekijä. Ensinnäkin vain nykyisin eläviä koiria on mahdollista kunnolla tutkia. Fossiilikoirista on yritetty ottaa DNA-näytteitä, mutta toistaiseksi ei ole kauhean hyviä saatu näistä vanhimmista. Mutta metodit koko ajan kehittyy ja varmaan jossain vaiheessa sitten niistäkin tulee. Mutta että kun puhutaan koiran DNA-tutkimusten tuloksista, niin ne usein kertoo vain siitä nykyisestä vielä elävästä koirakannasta. Toisaalta DNAlla voi kertoa vain sen, milloin koira eriytyi sudesta. Siitä ei näe sitä, että milloin koira ja ihminen alkoi elää yhdessä. Se on sitten arkeologian asiaa pitkälti. DNA-tutkimuksista on nähty, että nykyisin elävät koirat on hirveän yhteistä alkuperää ja hirveän sekoittuneita. Että tavallaan se koirakanta, joka elää Australiassa ja Pohjois-Amerikassa ja vaikka missä, niin ne kaikki koirat on hyvin läheistä sukua toisilleen. Toisaalta nämä koirarodut voidaan erottaa toisistaan hyvinkin tarkasti DNAlla. 95% voidaan rotu tunnistaa DNA-testillä. Että vaikka tavallaan se on semmoisesta sekoittuneesta kannasta lähtenyt liikkeelle, niin nämä rodut on kuitenkin pilkkonut sitä semmoisiin tunnistettaviin osiin.
Länsimaisten rotukoirien geenipohja on paljon kapeampi kuin tämmöisten puolivillinä elävän kyläkoirien. Ja nyt toistaiseksi tuorein tulos DNA-tutkimuksesta on tämä, että koira on, tämä nykyinen koirakanta on hyvinkin saanut alkunsa Lähi-idästä. Toisaalta on löytynyt tämmöisiä aika mielenkiintoisia juttuja, joiden avulla on voitu ehkä vähän kuroa yhteen tämmöisiä ristiriitaisen tuntuisia tutkimustuloksia, että näitä DNA-tuloksia silloin, kun esimerkiksi vanhin koira löytö oli 14 000 vuotta vanha ja toisaalta DNA-testi sanoi, että koira on kehittynyt 135 000 vuotta sitten, niin siinä oli tietysti vähän kuilua, mitä kuroa kiinni erilaisilla selityksillä. Mutta ehkä semmoinen koiran alkuperän selittämiseen on nykyään sallittu vähän semmoinen monimuotoisempi selitysmalli, että on aikaisemmin yritetty vähän turhan yhdenlaiseen malliin pakottaa koiran alkuperää. Pohditaan vaikka alkukotia, jotenkin ajatellaan, että kun laji syntyy, niin se syntyy vain yhdessä paikassa kerrallaan ja meidän täytyy löytyä joku tietty alue, missä se syntyy ja se on sen alkukoti. Nyt on nykykäsitys myös DNA-tulosten ja toisaalta arkeologisten löytöjen synteesissä varmaan se, että viimeisen jääkauden aikana koirakantoja syntyi ja toisaalta sammui hirveän monissa eri paikoissa. Ihminen ja harmaa susi jakoi elinpiirin hirveän monella eri alueella, oikeastaan koko pohjoisella pallonpuoliskolla ja tavallaan kaikkialla, missä koira ja susi ja ihminen eli yhdessä, niin saattoi syntyä myös koira. Ja ilmeisesti viimeisen jääkauden aikana tai loppuvaiheella tilanne olikin tällainen ja juuri nämä vanhimmat koiralöydöt yli 30 000 vuoden takaa kertoo tämmöisistä koirista ja koirakannoista, jotka on paikallisesti syntynyt, mutta jotka on ehkä sitten kadonnut ja ei ole tavallaan saanut geenejään tuotua mukaan tähän nykyiseen koirakantaan. Mutta näistä vanhoista koirakannoista on ilmeisesti jäänyt jonkun verran jälkiä koiran DNA:han. Mutta tämä nykyinen koirakanta, jota DNA-tutkimuksilla voi tutkia, niin se on ilmeisesti syntynyt suurimmaksi osaksi Lähi-idässä, sieltä levinnyt ympäri maailmaa ihmisen kanssa ja toisaalta sulauttanut itteensä näitä pieniä paikallisia koirakantoja. Tämä on vähän samanlainen tulos ja käsitys, mikä nykyään on Homo sapiensin ja neandertalin ihmisen suhteesta. Aikaisemmin ajateltiin, että neandertalilainen jotenkin olisi kadonnut kokonaan sukupuuttoon ja nykyihminen olisi syrjäyttänyt sen. Mutta että nythän on tuloksia se, että meidän genomista löytyy jälkiä neandertalilaisista, että me ilmeisesti risteydyttiin ja tavallaan sulauduttiin yhteen. Ja koiralla on ollut ehkä vähän tämmöinen samanlainen historia. Euroopassa elettiin 30 000 vuotta sitten aika käänteentekeviä hetkiä sekä ihmisen että koiran kannalta. Nykyihminen oli parikymmentä tuhatta vuotta aikaisemmin saapunut Afrikasta Lähi-idän kautta. Neandertalilaisia, tavallaan tämmöisiä puhtaampia neandertalilaispopulaatioita oli vielä jäljellä. Ensimmäiset koirat kehittyi näiden arkeologisten löytöjen mukaan tähän aikaan. Tämä on ollut tämmöistä yhteisen elämän alkua ja aika semmoista muutosten aikaa molemmille lajeille. Jääkauden loppupuolella, eli noin 30 000-10 000 vuotta sitten, nykyihminen eli metsästämällä ja keräilemällä. Ja silloin oli tällaisia esinekulttuureja kuin aurikna, kravette ja magdalene. Nämä oli hyvin tosiaan metsästyspainotteisia. Esimerkiksi heittoaseet kehittyi näissä kulttuureissa kiivaalla tahdilla. Mutta ihminen alkoi myös olla semmoinen taiteellisempi. Kalliomaalaukset syntyi, veistoksia syntyi, soittimet kehittyi. Tämä oli semmoista innovaatioiden aikaa ihmisellä. Ja koiraa voi varmaan ajatella yhtenä innovaationa tässä kaikkien metsästystekniikoiden mukana. Koiraa käytettiin, vaikka vanhimmat koiralöydöt on tosiaan esimerkiksi täältä Auriknakin kulttuurin ajoilta. Ja esimerkiksi Gojen koira on löydetty semmoisesta luolasta, missä on merkkejä hyvin monesta ihmisen esinekulttuurista. Että oli semmoinen paikka, missä tosiaan monet kulttuurit vuosikymmenien, vuosituhansien aikana eli. Niin varsinkin tämä Magdalenen kulttuuri käytti koiraa ilmeisesti suuren riistan metsästämiseen ja varsinkin hevosen metsästämiseen. Tsekin alueella on varsinkin kiinnitetty oikein huomiota siihen, että semmoiset kulttuurit, missä hevosta metsästettiin, niin sieltä löytyy aina myös koirista.
jälkiä, mutta jos hevosta ei käytetty ravintona, niin ei koirasta myöskään juuri löydy jälkiä. Ihminen ja harmaa susi on metsästäjinä hirveän samankaltaisia. Molemmat pystyy juoksemaan pitkiä matkoja. Molemmat metsästää ryhmässä ja ryhmässä yksilöillä on sitten eri tehtäviä. Molemmat tällä tavalla vähän niin kuin paimentaa saalista, jäljittää, väsyttää sen, piirittää, yrittää ajaa siitä jonkun yksilön erilleen, kaataa sitten sen. Ja ihminen ja susi, kun jakoi elinpiirinsä monella paikalla, niin on jotenkin helppo kuvitella, että susi tavallaan yhytti ihmisen sitten näillä metsästysretkillä. Ja tavallaan se ihmisen ja koiran ensimmäiset yhteiset metsästysretket on jotenkin molemmille ollut aika luontaisia. Tietenkään ei voi sanoa, että miten se koiran ja ihmisen alkuhetket on mennyt. Vanha käsityshän on ollut tämmöinen, että ihminen on ollut se aktiivinen kesyttäjä, että on löydetty ehkä sudenpentuja ja otettu ne huostaan ja sitten kesytetty ne ja sitten ne on jatkanut sukua. Mutta tämä ei mun mielestä ole kauhean uskottava. Koira oli tosiaan ihmisen ensimmäinen seuralaiseläin, ja on jotenkin vaikea kuvitella sitä, että mitä on ihmisen mielessä liikkunut, kun se on eläimen ottanut mukaan elämäänsä ja jotenkin ajatellut sitä tavallaan vähän ihmisen kaltaisena. Villieläimiä on tosi vaikea saada lisääntymään vankeudessa. Jotenkin se, että kuinka paljon ihminen pystyy ajattelemaan, että mitä se eläin tarvitsee, jotta se pärjäisi, niin tämä on kaikki ihan ei voi kuin arvailla. Nykyään on vallalla, ja tähän mäkin aika pitkälti uskon, että koira on ehkä saattanut kehittyä tämmöisenä jätteen syöjänä. Ihminen on pikkasen asettunut aloilleen metsästysretkien lomassa. Sudet on seuraillut metsästysretkillä, on seuraillut vähän sinne asuinsijoille saakka. Huomannut, että sieltä saa helppoa ravintoa, saa raatoja, saa erilaisia jätteitä. Rohkeimmat yksilöt uskalsi tulla lähelle, uskalsi syödä. Ja tavallaan sitten ne alkoi vähän eriytyä siitä paremmasta susikannasta. Susihan ei ole ihan puhdas lihansyöjä. Susi on aika, pystyy käyttämään sekaravintoa aika paljonkin. Esimerkiksi Italiassa joskus 70-luvulla tehdyissä tutkimuksissa sudet käytti suurimman osan ravintoa etti kaatopaikoilta. Mutta että koira on vielä sutta paremminkin sopeutunut sekaravinnon syöntiin. Ja tämä voi kertoa just tämmöisestä jätteen syöntimenneisyydestä. Koiran ja suden ensimmäisiä eroja on ollut se, että koira on ollut pienempi kuin susi, ja tämä on ehkä myös tämmöinen jätteensyöjän sopeuma. Ei ole tarvinnut olla niin iso, että kaataisi isoa ravintoa itse, vaan pärjää vähän pienemmällä koolla. Ja toisaalta sitten pienemmällä ravinnolla. Ja kyläkoirat, tämmöiset mitä lämpimissä maissa on, Afrikassa, Intiassa, Aasiassa, nehän on edelleen tässä samassa ekologisessa lokerossa. Pörrää siellä kylässä, lisääntyy ihan itsekseen ja syö erilaisia jätteitä ja pientä riistaa pyydystään. Että sen sijaan, että me puhutaan suden kesyttämisestä, niin ehkä pitäisi puhua enemmän semmoista kesyyntymisestä, että tavallaan se laji on itse kesyttänyt itsensä ja ihminen ei ole siinä ollutkaan niin aktiivinen osapuoli. Mä tykkään itse termistä domestikaatio. Mä tiedän, että se kuulostaa ihan kauhealta suomeksi, mutta suomen sana kesyyntyminen ja kesyttäminen voi koskea vain niin kuin yhtä yksilöä tai yhtä sukupolvea. Mutta domestikaatio koskettaa enemmän kokonaista lajia, koska koirahan on biologisesti ja on muuttunut tosi paljon siitä, mitä susi on ollut. Että se ei ole niin kuin sama asia kuin yhden yksilön kesyyntyminen, se, että laji on kokonaan muuttunut toiseksi. Koira on varmaankin ollut, sitten kun sen merkitys ihmiselle on ehkä jätteensyöjästä kasvanut, niin koirana on ollut suuri henkinen merkitys. Koira on ollut, on edelleen maailman haudatuin eläin. Oikeastaan kaikilta mantereilta, asutuilta mantereilta, löytyy noin 10 000–5 000 vuoden ikäisiä koiran hautoja. Egyptissä kissaa haudattiin ehkä enemmän, mutta siellä on myös hyvin suuri määrä koiran hautoja. Koiraa on haudattu tosi paljon yhteisiin hautoihin ihmisen kanssa, ja se nyt ainakin meillekin kertoo, että silloin sen eläimen merkitys on ollut suuri. Meitä lähimmät tämmöiset yhteishaudat löytyy Ruotsista. Suomessa ei maaperän vuoksi valitettavasti oikein muutenkaan eläinten fossiileja löydy. Sairaita koiria hoidettiin. Fossiileista voi päätellä, että on ollut luunmurtumia, jotka on saanut parantua rauhassa.
hautoja koristeltiin, niihin laitettiin mukaan simpukan kuoria esimerkiksi. Varmaan jonkun verran myös tämmöisiä tärkeitä metsästyskoiria sitten lopetettiin, kun sen isäntä kuoli, että saatiin samaan hautaan haudattua. Varsinkin tämmöisessä indo-eurooppalaisessa tai indo-arjalaisessa, iranilaisessa kulttuureissa koiralla on ollut myös vahva myyttinen merkitys. Koira on ollut vähän tämmöinen psykopompos, jonka tehtävä on johdattaa ihminen kuoleman jälkeen sitten sinne toispuoleiseen valtakuntaan. On tutkittu paljon tästä Botain hevosen metsästäjiä, jotka Keski-Aasiassa elivät hevosen metsästyksellä noin 5000 vuotta sitten. Heillä oli tämmöisiä suuria, ehkä vähän samojedin koiran tapaisia koiria, jotka oli varmaankin metsästysapuina. Mutta kun koira kuoli, niin se haudattiin talon alle ja aina länsipäädyn alle, sinne seinän sisään tai seinän alle. Ja länsi oli myös tämmöinen niin kuin reitti sinne kuoleman maahan. Monessa kulttuurissa tämmöisen kuoleman herran tai kuoleman jumalan seuralaiset on koiria. Tässä on tämmöinen kuoleman jumala Yama, jolla on kaksi koiraa aina seurassaan. Eddan jumalrunoissa on kuoleman jumalatar Helin valtakunta, jota vahtii tämmöinen Garmr, hirvittävä Garmr-koira. Ja tietysti Kerberos on meillä länsimaisillekin aika tuttu. Koiranpäiset ihmiset on semmoinen myytti, millä on hyvin vanha alkuperä. Tässä on tämmöisen kiinalaisen matkaajan kuvausta koiranpäisestä kansasta, mihin hän on törmännyt. Tämä on tosiaan matkakuvausta 1000-luvun Mantsuuriasta. Pidemmällä pohjoisessa on koiran valtakunta, jonka asukkailla on ihmisen vartalo ja koiran pää. Heillä on pitkät hiukset, ei vaatteita, ja vahvoinen käsineen he näyttävät villipedoilta, heidän puheensa on koirien haukuntaa. Heidän naisensa ovat ihmismuotoisia ja puhuvat kiinaa, kun he synnyttävät pojan, tämä on koiran muotoinen. Kun he synnyttävät tytön, tämä on ihmishahmoinen. He pariutuvat kuka kenenkin kanssa, he asuvat luolissa ja syövät ruokansa raakana. Heidän naisensa ja tyttärensä ovat ihmissyöjiä. Näissä tämmöisissä koiranpäis-ihmistarinoissa usein sekoittuu just tämmöinen jotenkin homoseksuaalisuus ja vapaa seksuaalisuus ja toisaalta ihmissyönti. Tämmöinen taru koiranpäisestä ihmisestä voi hyvinkin tulla tämmöistä tavasta, että koiran tai suden turkkia pidetään päällä ja se kallo on tavallaan jätetty ehjäksi ja vedetty pään päälle. Voisi kuvitella, että tämä on ollut tarun alkuperä. Myös kristityillä on tarinoita koiranpäisistä. On tämmöinen pyhä Kristoffer, joka auttaa matkaajia joen yli. Ja hän oli perimätiedon mukaan, kuului tämmöiseen kansaan, jossa miehet oli koiranpäisiä. Ihmissusimyytti voi olla samaa alkuperää. Ihmissusimyytti on myös jotenkin sekaantunut homoseksuaalisuuteen, toisaalta rikollisuuteen, tämmöiseen lainsuojattomuuteen. 1500-luvulla Ranskassa tehtiin 30 000 ihmissusihavaintoa. Eli tämä on ollut kyllä hyvin vahva taru, tämä ihmissusi. Egyptistä löytyy vastaavaa sakalipäinen Anubis suojelematkaa tuon puoleiseen. Jossain vaiheessa oli tämmöinen Anubiksen ja Hermeen yhteismyytti, semmoinen Hermanubis, jota palvottiin Synopoliksessa, eli koirien kaupungissa. Tämä sakaalihahmo varmaan tulee siitä, että sakaaleita kiinnosti ihmisruumiita, ne parveili sitten ruumiitten ja hautojen läheisyydessä. Antiikin Ateenassa oli tämmöinen kyynikkojen filosofinen koulukunta, jossa tämmöinen niin kuin koiramainen vapaus ja tarpeiden tyydyttäminen ja jonkinlainen anarkismi olivat tärkeässä asemassa. Kaiken kaikkiaan koiralla on ollut hirveän paljon erilaisia käyttötarkoituksia. Varsinkin metsästyskulttuureissa se on ollut todella arvostettu, sitä on haudattu ihmisen kanssa. Samaan aikaan koira on syöty monessa paikassa, Kiinassa, mutta myös Euroopassa. Ihan samalla alueella on voinut olla hyvin erilaisia käyttötarkoituksia koiralle, että toisessa kylässä se on ollut metsästyskumppani, toisessa viereisessä kylässä sitä on syöty.
Ja tavallaan jotenkin se, että mitä meille koira on nykyään, niin sitä on vähän vaikea päätellä siitä, että mitä se on ollut joskus aiemmin. Että se on ollut se suhtautuminen koiraan niin moninaista. Koiria on uhrattu. Kulkukoiriakin on toisaalta saatettu haudata. Että se, että koira on haluttu kunniakkaasti kohdella kuolemankin jälkeen, niin se ei ole välttämättä liittynyt siihen niin kuin isännyyteen tai omistajuuteen. Koira pysyi aika samankaltaisena ensimmäiset 1000 vuodet. Se oli pienempi kuin susi, lyhyt jalkaisuutta esiintyi. Ja antiikin roomalaisilla oli jo sylikoiria ja tämmöisiä valtavia mastiffityyppisiä sotakoiria. Mutta että tämä tämmöinen äärimmäinen vaihtelevuus, mitä nykyään nähdään koirissa, niin se ei ole vielä kuin muutaman viimeisen 100 vuoden tulosta. Koiraroduista on vaikea puhua kuin vasta ihan viime ajoilta, että tämmöiset 1000 tai 2000 vuoden ikäisetkin koirat, niin ehkä rodut ei ollut näin jotenkin helppo määritellä mitä nykyään. Mutta on rotuja, joilla on vanha alkuperä. Saluki on ilmeisen vanhaa alkuperää, basenji, monet japanilaiset pystykorvat. Osa vanhoista roduista, jotka oli olemassa jo silloin ennen eurooppalaisten tämmöisiä valloitusretkiä, niin osa katosi näiden valloitusretkien jälkeen. Eurooppalaiset toi mukana omia koiriaan, niin esimerkiksi monet eteläamerikkalaiset koirat katosi. Tai tavallaan rotu on pysynyt, mutta kun geenejä tutkitaan, niin huomaa, että tavallaan tullut tuoreet eurooppalaiset geenit siihen rotuun ja ne vanhat geenit on kadonnut. Australialaisen villikoiran eli dingon alkuperästä on esitetty erilaisia teorioita. On ajateltu, että se on ollut aina villi, että se on joku erillinen villikoira. On ajateltu kantamuodoksi tämmöistä intialaista sutta, joka on hyvin samannäköinen, vaalea ja harmaa sutta pienempi. Dingoa on myös tutkittu DNA:lla ja on huomattu, että se on ihan samaa alkuperää kuin nämä meidän seuralaiskoiratkin. Ja dingo on tullut ihmisen mukana Australiaan noin 5000 vuotta sitten. Dingo ja ihminen oli pitkään ainoat istukalliset nisäkkäät Australiassa. Australian omat nisäkkäät on tämmöisiä pussillisia. Dingo on hyvin pienestä populaatiosta saanut alkunsa. On voinut olla yksi tämmöinen kantava narttu, joka on tullut sinne. Dingo on tullut ihmisen kanssa veneellä selvästi, koska Australiaan ei pääse uimalla kuin noin 50 kilometrin päästä, joka on kuitenkin tonkin kokoiselle eläimelle liian vaikea matka. Tämmöinen varsinainen rotujalostus alkoi 1800-luvulla viktoriaanisen ajan Englannissa. Silloin muutenkin tämmöinen tavoitteellinen eläinjalostus oli vasta saanut alkunsa, että nautakarjaa ruvettiin ehkä 1700-luvulla jalostamaan. Että siihen asti vaikka tavallaan oli ehkä erityyppisiä kantoja ja tavallaan nähtiin, että tämä meidän lehmät on vähän parempia kuin nuo teidän lehmät, mutta tavallaan semmoinen, että erotetaan eri sukupuolet toisestaan ja niistä niin kuin tiukasti valitaan ne yksilöt, joita halutaan jatkavan sukua, niin tämmöinen tavoitteellisuus tuli vasta 1700-luvulla mukaan. Koirajalostus alkoi metsästyskoirista ja paimenkoirista, ja alussa koiranäyttelyihin, jossa tavallaan sitten tämmöistä rotupuhtautta vaalittiin, niin kuului myös erilaisia metsästys- ja taitokokeita. Evoluutioteorian isä Charles Darwin oli kiinnostunut koiran muutelevuudesta. Tosiaan tähän koiran, että kuinka samasta lajista voi saada niin erinäköisiä ja eri lailla käyttäytyviä yksilöitä, niin se oli hyvin suuren mielenkiinnon aiheena tuolloin. Darwinilla oli sellainen käsitys, että näin muuntelevaa eläintä ei voikaan yhdestä rodusta tai yhdestä lajista pelkästään kehittyä. Ja hän ajatteli, että siinä täytyy olla muita lajeja taustalla. Mutta että myöhemmin sitten ilmeisesti tuli siihen tulokseen, että kyllä voi yhdestäkin lajista saada näin monimuotoisen. Tähän on vähän listattu tämmöisiä ensimmäisiä luetteloita eri koiraroduista tai tämmöistä koiratyypeistä. Ja siellä tosiaan alkaa tulla tämmöisiä pääryhmiä, että on paimenkoiria, ajokoiria, mastiffeja, spanieleita, terriereitä, vinttikoiria. Ja tämä koiramäärä tai rotumäärä koko ajan kasvoi. Ensimmäinen kennel-järjestö perustettiin 1873. Ensimmäinen koiranäyttely oli ollut ehkä 10 vuotta aiemmin. Ja rekisteröidyt koirarodut on siitä pitäen sitten kasvanut.
koirarotuja on virallisia nyt ehkä noin 400. Eri järjestöt vähän eri tavalla suostuu niitä rekisteröimään. Ja jos löysytetään kriteerejä, niin niitä varmaan löytyy 1000kin jo. Koira on tosiaan monelta kantilta hyvin muunteleva. Ensinnäkin koko vaihtelee, että tavallaan pienin koirarotu on vain 40 osa siitä, mitä suurin koirarotu. Ja siihen on jotenkin silmä tottunut siihen koiran muuntelevuuteen. Koiran muoto vaihtelee hyvin paljon. Pää, jalkojen pituus, ruumiinrakenne ylipäätään. Kaksi samankorkuista koiraa voi olla hyvin erityyppisiä ruumiinrakenteeltaan. Häntä on vaihteleva, korvat on vaihtelevat. Niillä on tosiaan ihan oikeita anatomisia eroja, ei pelkästään turkin muodosta tai nahan löysyydestä johtuvia. Koira on tosiaan kiehtova tällä muuntelevuudellaan. Jos me mietitään sutta, niin sudesta tulee sellainen niin kuin tietyn näköinen perustyyppi mieleen. Ja sitä on vaikea jotenkin kuvitella, että miten susi on lähtenyt muuntelemaan niin paljon, että siitä tulee noin kummallisen näköisiä koiria. Mutta susi itse asiassa on hirveän muunteleva, että se on näistä luonnonvaraista koiraeläimistä tavallaan ilmiasultaan ja myös käytökseltään kaikkein joustavin. Suden säkäkorkeus voi esimerkiksi vaihdella 45 sentistä 80 senttiin. Muut villit koiraeläimet ei ollenkaan näin paljon, tavallaan koko ei vaihtele. Jos vertaa vaikka arktisen alueen susia tämmöisiin niin kuin lämpimien etelän maiden susiin, niin paitsi että koko muuttuu, niin väritys muuttuu, turkki muuttuu paksusta tämmöisestä hyvinkin ohueksi. Lauman rakenne muuttuu, susilaumat on jotenkin hierarkkisempia ja suurempia pohjoisemmassa, missä saaliseläimetkin on suurempia ja tarvitaan enemmän yksilöitä sen saaliseläimen pyydystykseen. Tavallaan lämpimässä susi syö pienempää ravintoa, käyttää enemmän jätteitä, koska ei tarvitse yrittää kaivaa lumeen ja jään seasta niitä, vaan ne pystyy hyödyntämään paremmin. Ruokavalio siis vaihtelee, saalistuskäyttäytyminen vaihtelee. Susi loppujen lopuksi on aika joustava ulkoasultaan, käytökseltään. Koiran muuntautumiskyvyn perusta onkin jollain tapaa sitten suden geeneissä. Että tavallaan geenit ei pelkästään vaikuta siihen, että miltä joku näyttää, vaan se vaikuttaa myös siihen, että mitkä mahdollisuudet on muuttaa sitä ulkonäköä käytöstä. Tässä on yksi tämmöinen koiran muuntelevuus, eli pään muoto. Koiran päät voidaan jakaa raaasti 3. On tämmöisiä prakykefalisia päitä, joka on tässä. Se on tämmöinen, pääkoppa on pyöreä ja lyhyt, kuono on hyvin lyhyt ja leveä, lähes olematon, otsapenger on korkea. Toinen ääripää on tämmöinen dolikokefalinen pää, joka on hyvin pitkä ja kapea, kuono on pitkä ja kapea. Silmät on jotenkin eri asennossa ja eri muotoiset kuin tämmöisessä pyöreässä päässä. Siihen väliin sitten jää tietysti kaikki mahdolliset välimuodot. Tämä tämmöinen lyhyt kuonoisuus on ilmestynyt aika varhaisessa vaiheessa koiran evoluutiota kuvaan, mutta ei ollenkaan näin äärimmilleen vietynä, mitä nykyään sitä näkee. Ja tätä on mietitty, että minkä takia tämmöinen lyhyt kuonoisuus on kehittynyt. Se on kuitenkin luonnonvaraisilla eläimillä, ehkä kissalla voisi jotenkin verrata, mutta että koiraeläimillä sitä jotenkin luonnostaan oikein näe. Sitä on perusteltu, että saisi ehkä paremman puruotteen. Jotenkin mun mielestä ehkä pitkällä kuonolla saa helpommin puruotteen, mutta ehkä puruotteesta tulee lujempi, vahvempi. Niitä leukoja on vaikeampi kammeta irti kuin semmoisella pitkäkuonoisella koiralla. Näin sitä on perusteltu. Nyt on semmoinen teoria, että ehkä pyöreän pään hyöty on ollut tässä muuttuneessa näkökentässä tämmöisessä pyöreäpäisellä koiralla silmät ja katse on eteenpäin suuntautuneempi kuin semmoisessa pitkässä päässä, suden päässäkin silmät on vähän enemmän sivussa, on semmoiset mantelin muotoiset enemmän. Tämmöinen pyöreäpäinen koira, niin se ehkä silloin syvyysnäkö ehkä vähän parempi, se pystyy jotenkin keskittymään ehkä paremmin siihen, mitä siinä näkökentän keskiössä tapahtuu. Se on voinut olla ihmisellä jotenkin miellyttävämpi katsella tämmöinen, mikä katselee suoraan kohti tai tuntuu katselevan enemmän suoraan kohti. Päämuoto vaikuttaa aivojen asentoon. Sitä on nyt viime aikoina ruvettu tutkimaan, että on kuvattu
eri muotoisten päitten, että miten aivot on sijoittunut pääkoppaan, ja siinä on selkeitä eroja. Esimerkiksi hajuaistin alue on silloin hyvin eri paikassa tuolla pääkopan sisällä, mitä semmoisella kapeapäisellä koiralla. Mutta siitä nyt ei ole vielä tietoa, että vaikuttaako se esimerkiksi hajuaistiin. Geenitutkimukset on tosiaan tehty nykyisin elävillä koirilla, ja on vaikea jotenkin miettiä tämmöisiä vanhimpia alkukoiria, että missä suhteessa ne oikeastaan on tähän nykyisin elävään koirakantaan. Jossain vaiheessa koiran alkukotia ruvettiin sijoittamaan Kiinaan Yangtze-joen varteen. Tehtiin tällaista tutkimusta, että tavallaan minkä tahansa lajin alkukoti voidaan periaatteessa löytää sillä, että katsotaan kuinka paljon geneettistä vaihtelua on koirakantaisilla lajilla DNAssaan missäkin päin maailmaa. Ja siellä päin maailmaa, missä sitä vaihtelua olisi kaikkein eniten, niin sitä voisi pitää alkukotina. Että tavallaan sieltä sitten se laji on lähtenyt liikkeelle ja levittäytynyt ympäri maailmaa. Ja tavallaan sitä vaihtelua on sitten jokaisen paikkaan päätynyt vain tietty määrä, mutta siellä alkukodissa sitä olisi vielä eniten jäljellä. Mutta koiralla tämmöinen tutkimustapa on toiminut jotenkin hirveän huonosti. Koira on jotenkin niin sekoittunut laji, että se on ensin jotenkin levittynyt ympäri maailmaa ja sekoittunut kamalasti, ja on tosi vaikea tehdä tämmöistä päätelmää koiran geeneistä. Koirassa on myös semmoinen ongelma, että kun etsitään tämmöisiä paikallisia koirakantoja, niin eri alueet on hirveän erilaisessa asemassa. Semmoiset alueet, missä on vielä tämmöisiä kyläkoiria, niin voidaan ajatella, että nämä kyläkoirat on tosiaan peräisin sieltä ensimmäistä koirista ja elänyt sillä alueella pitkään. Mutta täällä pohjoisessa, missä ei ole tämmöisiä villiintyneitä koiria, niin jotenkin niitä paikallisia koiria on vaikea tunnistaa, mitkä olisi vaikka suomalaisia paikallisia koiria. Jos otetaan joku Suomen Lapin koira, niin onko se paikallinen silloin, kun se on Suomessa? Entä jos se on Ruotsissa, onko se silloin suomalainen vai ruotsalainen paikallinen koira? Tai jos se on Pohjois-Amerikassa, niin mitä paikkaa se silloin edustaa? Tämä on jotenkin hirveän vaikea. Monet tämmöiset rodut, jotka on viimeisten satojen vuosien aikana luotu, niin ne on myös hyvin samoista kannoista peräisin. Että jos niiden alkuperää ruvetaan tutkimaan, niin tavallaan sitten vedetäänkin ne rodut yhteen, ja niillä on aika samantapainen alkuperä. Mutta on tämmöisiä alkuperäisrotuja joitakin, jotka eroavat selvästi tämmöistä uudemmista, tuoreimmista roduista, jotka myös on geneettiseltä pohjaltaan paljon laajempia, että ne on tavallaan jotenkin säilyttänyt sitä alkukoiran ja suden semmoista geneettistä muuntelua omassa genomissaan näihin päiviin saakka. Ja näitä tosiaan oli se salukia, basenji, kiinalainen pystykorva, sarpei ja jotkut japanilaiset pystykorvat. Tosiaan tämmöiset villit kyläkoirat on paljon muuntelevempia geneettisesti kuin rotukoirat ja kantaa jälkiä ehkä näistä alkukoirista, mutta monista rotukoirista niitä on vaikea löytää jälkiä niin sanotusta alkukoirista. Tosiaan kun tämän muuntelun jakautumisen perusteella on etitty koiran alkukotia, niin se tavallaan mistä tutkitaan eniten, niin sieltä löytyy helposti eniten muuntelua. Yhdessä tutkimuksessa löytyi muuntelua eniten afrikkalaisista kyläkoirista, mutta Afrikka ei voi olla koiran alkukoti, koska harmaa susi ei ole siellä koskaan esiintynyt. Että tavallaan tämmöisiä kommervinkkejä tulee tutkimuksen myötä. Sitten on tehty tällaista tutkimusta, että on tavallaan koiran DNAta verrattu susikantojen DNAhan. Ja tavallaan etsitty sitä, että mikä on se susikanta, jota koirat geneettisesti eniten muistuttaa. Ja tällaisella tutkimuksella on nyt Lähi-Itä saatu yhdeksi alkukodiksi tai nykyisen koirakannan ehkä tavallaan oikeaksi alkukodiksi. Tässä on sellainen ongelma, että susikannat on muuttunut hirveästi siitä, mitä ne oli joskus jääkauden jälkeen. Silloinhan sutta oli paljon enemmän. Se oli levittäytynyt hyvin laajalle alueelle, nämä populaatiot pääsivät sekoittumaan. Nykyään susikannat on tämmöisiä pieniä, pilkottuja, ne on hirveän eristäytyneitä. Tavallaan se historia on voinut olla hirveän monimutkainen, että mistä se joku paikallinen susikanta, joka ei enää muihin susiin sekoitu, niin mistä se on sinne paikalle tullut. Että jos susikannoista rupeaa tekemään tämmöistä geenitutkimusta, niin saattaa tulla yllättäviä tuloksia, että joku saudi-arabialainen susikanta muistuttaa eniten mongolialaista susikantaa. Että näistä jääkauden aikaisista oloista on vaikea tehdä johtopäätöksiä sen mukaan, että miten nyt on asiat.
Näissä nykyisissä koiraroduissa sisäsiitos on suuri ongelma. Sisäsiitos aina vähentää geneettistä muuntelua. Siitä on monenlaisia seurauksia. Toisaalta tämmöiset sairauksia aiheuttavat geenit yleistyy helposti. Tavallaan ne jotenkin koirat muuttuu samankaltaisiksi DNA:ltaan. Ja siinä myös haitalliset geenit pääsee sitten helposti valloille. Pelkkä muuntelun vähäisyys sinänsä saattaa olla huono asia. Nykyään esim. Pohditaan, että autoimmuunisairaudet saattaa johtua ihan pelkästään jo siitä, että sitä geneettistä muuntelua on vähän. Ja tämmöiset immuunipuolustukseen osallistuvat solut ei ole niin toimintakykyisiä, mitä ne olisi, jos tätä geneettistä muuntelua olisi enemmän. Puhutaan myös tämmöisestä sisäsiitosdepressiosta, mikä on aika laaja tai käsittää monia asioita. Se on tämmöinen ilmiö, mikä näkyy sisäsiittoisilla eläimillä ja kannoilla. Poikuekoot rupeaa pienenemään, varsinkin urosten hedelmällisyys on selvästi laskenut. Elinikä, koirat on jotenkin vähemmän elinvoimaisia, mitä tämmöiset geneettisesti monimuotoiset populaatiot on. Koiralta tosiaan tunnetaankin geneettisiä periytyviä tauteja hyvin paljon. Tämä on semmoinen tutkimusala, mikä on viime vuosina hirveästi yleistynyt. Ja toisaalta sekin on syynä siihen, että näitä tauteja tunnetaan näin paljon. Mutta että heti ihmisen jälkeen koiralta tunnetaan kaikkein eniten periytyviä tauteja. Toisaalta koirienkin, ainakin lemmikkikoirien elintaso on parantunut. Ja samalla tavalla kuin ihmiselläkin, niin monet taudit voi tulla paremmin näkyviin silloin, kun elintaso on korkeampi. Että kun ei kuolla johonkin huonoon ravintoon pentuiässä, niin sitten ehditään näkemään se, että sydän pettää 10 vuoden iässä. Koira kärsii hirveän samanlaisista taudeista kuin ihminen. On sydänvikoja, epilepsia, autoimmunitauteja, erilaisia aineenvaihduntatauteja, luuston kehityshäiriötä, erilaisia lihassurkastumia, syöpää, myös periytyvää syöpää, tosi monenlaisia. Koiralla on myös tarttuva syöpä tosiaan. Se on tällainen tarttuva peräsuolen syöpä, joka tarttuu ihan kosketuksesta. Ja se on sillä tavalla hirveän mielenkiintoinen, että kun sitä on geneettisesti tutkittu, niin on tavallaan huomattu, että ne on koiran soluja, mutta ne on tavallaan erkaantunut siitä muusta koirakannasta tuhansia vuosia sitten. Eli se on tavallaan niin kuin tämmöinen koiran omassa evoluutiossa syntynyt loinen, joka sitten koirassa elää ja siirtyy koirasta toiseen. Ja näitä ei tosiaan eläinkunnasta kauhean montaa muuta tapausta tunnita. Tasmanian pussipiruilla on joku samankaltainen, mutta esimerkiksi ihmisellähän ei tämmöisiä varsinaisia tarttuvia syöpiä ole, missä se syöpäsolukko sinänsä siirtyisi yksilöstä toiseen. Nämä periytyvät taudit noudattelee hirveän hyvin roturajoja. Melkein jokaisella koirarodulla on oma periytyvä sairautensa, jollain rodulla niitä on tosi paljon. Esimerkiksi epilepsia on enemmänkin tämmöinen tautiryhmä, missä on vähän erityyppisiä ja eri geeneistä johtuvia sairauksia. Ja nämä eri roduilla esiintyvät epilepsiat saattaakin olla hyvin erityyppisiä. Pahimmillaan jostain rodun edustajista jopa puolet tai jopa yli puolet voi olla sairaita. Että joidenkin rotujen kohdalla tämä tautitaakka on kyllä hyvin kohtuuton. Suuri osa näistä taudeista on tietysti tämmöistä hyvin epätoivottua sivutuotetta, mitä kukaan ei koiraansa halua. Mutta joskus on tämmöiset piirteet, joita jalostuksella halutaankin koiraan, on muuttunut niin liioitelluiksi, että ne jo sinänsä muuttuu oikeastaan taudeiksi. Tai jos ne olisi ihmisessä, niin ne kyllä luokiteltaisiin sairaudeksi tai synnynnäiseksi syndroomaksi. Ihmisellä on paha tapa aina liioitella, että kun halutaan vaikka pyöreäpäinen koira, niin sitten sitä pyöreäpäisyyttä jotenkin liioitellaan niin pitkälle kuin ikinä pystyy. Yksi surullisempia tapauksia on Cavalier King Charlesin spanieli, jolla on nimenomaan haluttu jalostaa tämmöinen pyöreä ja lyhyt pääkoppa, josta tälleen vähän yksinkertaistettuna on tuloksena se, että pikkuaivot ei kunnolla mahu pääkoppaan ja syntyy sellainen vähän sairas rakenne sinne kohtaan, missä tämmöisen aivoselkäydinnesteen pitäisi pystyä virtaamaan keskushermostossa ja se ei pääsekään virtaamaan. Ja syntyy tämmöisiä kouristustiloja, varmaankin hirvittävää kipua. Tämän syndrooman nimi on syringomyeliä ja ihmisellä sitä on myös, ei tietystikään jalostuksesta johtuen, vaan ihan
geneettisestä virheestä, ja sitä pidetään ihmisellä tämmöisenä hyvin tuskallisena, ja varmaankin koiralla se on myös hyvin tuskallinen. Koiraa toisaalta käytetään apuna perinnöllisten sairauksien tutkimisessa. Tosiaan sen jälkeen, kun koiran genomi julkaistiin vuonna 2005, niin on voitu tehdä tämmöistä suoraa vertailua, että tavallaan etsiä koiran geeneistä vastingeenejä ihmisen geeneille. Nisäkkäiden geenithän ylipäätään on hyvin samantapaiset, että oikeastaan mille tahansa geenille on löydettävissä homologi toisen nisäkkään DNAsta. Mutta kun koiralla on hyvin samantapaisia ja samoja sairauksia kuin ihmisellä, niin usein se geenikin on sitten sama siellä taustalla. Ihmisellä tämä sairausgeenien löytäminen on välillä hankalaa. Siihen tarvitsee aika ison materiaalin, tarvitsee niitä ihmisiä, joilla on se sairaus, tarvitsee tavallaan samasta suvusta sellaisia ihmisiä, joilla ei ole tätä sairautta. Täytyy olla varma sen sairauden diagnostiikassa, että se oikeasti on nyt sama sairaus, että jos on vaikka periytyvä syöpä kyseessä, niin että jos iso isä oli kuollut johonkin syöpään, niin se ei ihan riitä tiedoksi, vaan täytyisi olla varma, että se on sitten samantyyppinen syöpä, mitä siinä tutkitaan. Mutta koiralla tämmöinen tutkimus on paljon helpompaa kuin ihmisen kohdalla. Ensinnäkin koiria on sillä tavalla paljon enemmän, että pentueet on isompia, suvut on laajempia, koira elää tai koiran sukupolvien väli on paljon lyhyempi, että samasta suvusta voi olla paljon enemmän sukupolvia elossa ja sitä DNAta saatavissa, mitä ihmisen kohdalta. Koira on tosiaan DNAltaan, siinä on tämmöistä, varsinkin jos katsotaan rotukoiria tai yhtä tiettyä rotua, niin se on jotenkin DNAltaan niin samanlaista, että siinä on semmoista taustakohinaa vähemmän, tavallaan semmoista muuntelua, joka ei ole merkityksellistä sen sairauden kannalta, niin sitä on vähemmän, niin on tavallaan helpompi löytää sitten se muutos, joka aiheuttaa sen taudin, kun ei ole semmoista muunlaista muuntelua häiritsemässä. Ja tosiaan tämmöinen ihmisen sairausgeenien etsiminen koiran avulla on nyt ollut viime vuodet hyvinkin kuumaa tavaraa tutkimusmaailmassa. Toisaalta tämä koiran käyttömallina ihmisen taudeille ei rajoitu tuohon geenin etsimiseen ja löytämiseen. Että sitä tautia voi muutenkin seurata koirassa, sen diagnosointia voi kehittää koirassa, hoitoja voi kokeilla koirassa. Ja nyt mä en tarkoita sillä tavalla semmoista perinteistä koe-eläintoimintaa, että tuotetaan suuri määrä laboratorioeläimiä, joita pidetään laboratorio-olosuhteissa, vaan ihan tämmöinen yhteistyö eläinlääkäreiden ja ihmislääkäreiden välillä, että ne eläimet, koirat, jotka käy eläinlääkärissä sen tautinsa vuoksi, ja niiden tiedot käytetään suoraan sitten ihmisten sairauksien tutkimuksessa hyödyksi. Koira ja ihminen on siitäkin samankaltaisessa asemassa, että me jaetaan elinympäristö. Jos on koira, mulla on koira, niin se juo samaa vettä kuin minä, se asuu samassa asunnossa kuin minä, se altistuu samalla tavalla saasteille tai raadonille tai millä nyt ikinä altistutaan. Perinteisesti on käytetty paljon hiirtä ja rottaa tautimallina, mutta ne alkaa olla eläiminä niin erilaisia esimerkiksi, vaan että eletään niin paljon vähemmän aikaa. Monet syövät esimerkiksi tarvitsee kehittyäkseen enemmän aikaa kuin vuoden tai kaksi. Niin koira sopii tässäkin suhteessa paremmin tautimalliksi. Jos vaikka testataan jonkun silmän leikkausta tai sydämen leikkausta, niin sitä on tietysti paljon helpompi testata koiraan kuin hiireen. Että koira on tässä suhteessa hirveän ollut sellainen aarreaitta nykygeenitutkimukselle. Viimeisenä asiana mä puhun koiran mielestä ja tavallaan siinä samassa myös ihmisen mielestä, koska se, että ihminen ja koira on alkanut elää yhdessä, niin sehän on ei niinkään se, että koiran ulkomuoto on muuttunut, niin se on vaatinut semmoista jotenkin käyttäytymisen sovittamista ihmisen käyttäytymiseen. Koiraa on käytetty jo perinteisesti aika paljon tämmöisenä etologian mallieläimenä. Koira on seurallinen, se on silloin helppo opettaa asioita, se on rauhallinen, se ei ole aggressiivinen. Se on ollut sillä tavalla jotenkin ihanteellinen mallieläin tutkijoille. Mutta erityisen paljon koiralla on tutkittu tämmöistä kykyä ymmärtää ihmisen eleitä. Erityisen paljon on tutkittu osoituselettä. Ihan tarkoittaa semmoista tutkimusta, että on vaikka kaksi väärinpäin käännettyä mukia maassa ja toisessa niistä on herkkupaloja ja sitten koiralle näytetään
kädellä, että kummassa se on, ja koira sen sitten valitsee sieltä. Tätä on tutkittu hyvin paljon. Ja koirat tosiaan ymmärtää tällaisen osoituseleen ja sen hyvin monet variaatiot hirvittävän paljon paremmin kuin susi tai toinen lemmikkieläin kissa. Tai toisaalta lähin sukulaisemme simpanssi. Siitä jotenkin helposti ajattelee, että simpanssi ymmärtäisi meitä parhaiten, mutta simpanssi ei ole kehittynyt evoluutiossaan ymmärtämään ihmistä toisin kuin koira. Tästä osoituseleestä on hirveän paljon erilaisia variaatioita. On ihan kädellä osoitusta, sillä tavalla, että kosketaan siihen esineeseen, osoitetaan sitä vähän kauempaa, osoitetaan sitä hyvinkin kaukaa, osoitetaan sormella tai koko kämmenellä, pelkästään vaikka kyynärpäällä, jalalla, käännetään päätä sitä esinettä kohti, käännetään katse sitä kohti, hyvin monenlaisia, ja koira ymmärtää näistä tosi monet ja paljon paremmin kuin nämä muut testatut eläimet. Esimerkiksi simpanssi oppii, kun sitä opetetaan, niin se oppii seuraamaan kasvojen suuntaa ja sitten valitsemaan sen oikean esineen. Mutta jos se ihminen vaikka katsookin ihan toiseen suuntaan, mihin sen, tai nyt ihan toiseen suuntaan, mutta että kääntää kasvoja ja katsoo jonnekin ylös, vaikka esine on alhaalla, simpanssi silti valitsee sen esineen, kun taas koira on hyvin herkkä sille, että mihin tosiasiassa ihminen katsoo. Ja tämä on tosiaan tämmöinen asia, minkä koira osaa hyvin synnynnäisesti, pienetkin koiranpennut osaa tällaisen. Kun näitä tutkimuksia tehdään, niin siinä tietysti täytyy jotenkin olla varuillaan sen kanssa, että koirahan myös oppii koko ajan. Ja sen takia näissä tutkimuksissa aina yhdellä eläimellä tehdään aika vähän näitä toistoja, jotta se ei sitten oppimisen kautta rupeaisi näitä tekemään. Koiran mieli tosiaan eroo suden mielestä sen takia, että koira on sopeutunut toimimaan ihmisen kanssa. Susikin oppii jotain näitä eleitä, mutta se on tosiaan oppimista. Ja jos sudelta jotenkin suden pentuja heti kesytetään pienestä pitäen, jotta ne ei pelkäisi ihmistä, niin ne ei siltikään kykene tällaiseen ymmärrykseen, mitä koira. Ja toisaalta koira ymmärtää, vaikka se olisi kasvatettu erossa ihmisestä. On ihan hyvin rehellisesti päädytty siihen tulokseen, että ei ole kysymys tämmöistä yksilön tottumisesta ihmiseen tai yksilön oppimisesta eleiden seuraamiseen, vaan ihan tämmöistä synnynnäisestä ominaisuudesta. Koiralla on myös muita sellaisia taipumuksia, joilla se helposti eroaa vaikka sudesta. On esimerkiksi testattu sellaista, että on kaksi lelua ja koiran pitäisi toinen niistä valita. Toinen on sellainen, että ihminen on paljon koskenut siihen ja toiseen ihminen ei ole koskenut. Ja koira valitsee niistä sen, mihin ihminen on koskenut. Tai on esimerkiksi sitä tutkittu, että jos koira saa valita oman emonsa ja ihmisen välillä, niin se valitsee ihmisen. Joskus 60-luvulla tehtiin sellaistakin julmaa koetta, että koiranpennut sai sähköiskun aina, kun ne pyrki ihmisen läheisyyteen, mutta ne silti jatkoi sitä pyrkimystä ihmisen läheisyyteen, että jotenkin se ihminen on sellainen koiralle mielenkiintoinen. Tämä, mistä tämä kyky ymmärtää ihmisen eleitä ja jotenkin toimia ihmisen kanssa yhteistyössä tulee, niin on ollut kolmenlaista teoriaa. Ensimmäinen just tämä, että koira oppii seuraamaan eleitä ja toisaalta koira tottuu eikä pelkää ihmistä. Sudella se pelko voi olla usein se, että se ei jotenkin halua tehdäkään koko harjoitusta, koska pelko on niin lamauttavaa. Mutta tämä tosiaan on todettu, että koirat osaa ilman opetusta. Susi osaa vähän jotain semmoisen eleen, kun kosketaan siihen esineeseen. Se voi oppia vähän paremmaksi, kun sitä opetetaan, mutta se ei koskaan kesynäkään yllä koiran tasolle. Toinen teoria, että nämä koiran taidot on sudelta peräisin. Mutta kuten sanoin, susi ei pysty koiran tasolle, mutta täytyyhän koiran niillä kyvyillä olla joku pohja siinä suden geeneissä. Ja susihan on laumaeläin ja toisaalta se vaikka tämmöisessä metsästystilanteessa on aina riippuvainen siitä, että se pystyy jotenkin havainnoimaan niitä muita yksilöitä ja tietämään tai jotenkin arvaamaan, mitä ne aikoo tehdä. Ja koirat muutenkin tai sudet käyttää muutenkin paljon semmoisia visuaalisia eleitä keskenään, että sieltä ne varmasti ponnistaa ne koirankin taidot. Eli koiran taidot on valikoitunut, ne on vahvistunut tämmöisen domestikoivan evoluution myötä. Tässä osoituseleessä on myös vertailtu, että minkä muotoiset päät ymmärtää helpoimmin näitä osoituseleitä. Ja tosiaan tämmöinen pyöreäpäinen prakykefalinen koira, millä katse suuntautuu enemmän eteen,
niin ymmärtää jonkun verran paremmin näitä eleitä kuin tämmöiset kapeapäiset koirat, joilla silmät on enemmän sivulla. Ja tosiaan se voi olla, että tämmöinen pyöreäpäinen koira jotenkin tarkemmin pystyy keskittymään siihen edessä tapahtuvaan tekoon ja on jotenkin vähemmän altis semmoisille häiriöille. Ja tässä voi olla syy, minkä takia ihminen on ehkä suosinut tällaisia koiria evoluutiossa, jolla on tämmöiset vähän jotenkin ihmismäiset kasvot tavallaan, koska katse on tuossa edessä. Silmät on enemmän tuossa pyöreät. Tämmöistäkin on spekuloitu, että tämmöisellä pyöreäpäisellä koiraa toi silmän valkoinen näkyy enemmän. Ja sehän muistuttaa aika paljon ihmisen katsetta silloin, kun tavallaan pupilli erottuu tummana tuosta keskeltä. Simpansseillahan on hyvin erilaiset silmät, että siinä ei tuommoisen vaalean ja tumman vaihtelua tule niin paljon. Ja sen takia simpanssi ei ehkä opikkaan sitä katseen suuntaa niin paljon tarkkailemaan. Koiran ja suden käytöksessä on paljon eroja ihan näiden taitojenkin kannalta. Vaikka koira ymmärtää ehkä ihmistä paremmin, niin koira on tietyllä tapaa vähän ehkä tyhmempi, mutta jotenkin laiskempi ajattelija kuin susi. Koira on helposti semmoinen, että kun on joku ongelma, niin se kääntyy sitten ihmisen puoleen. Että kesyillä, susilla ja koirilla on tehty sellaista tutkimusta, että on esimerkiksi se herkkupala jotenkin sillä tavalla vaikeasti saatavissa, että täytyisi osata vetää jostain tai painaa jotain, jotta se ruoka sieltä tulee. Koira, kun siinä on ohjaaja mukana siinä tilanteessa, niin koira vähän aikaa yrittää, sitten se lopettaa ja sitten kääntyy katsomaan ihmistä, mutta koira tai susi taas jatkaa sitä pidempään. Sudet on jotenkin sinnikkäämpiä ja itsenäisempiä ja oma-aloitteisempia kuin koirat. Toisaalta koirien väliset käyttäytymiserot on suurempia kuin susien. Koira on tavallaan arvaamattomampi tai niin kuin yksittäinen koirayksilö, jos meistä tunnetaan, niin se voi olla arvaamattomampi. Susi ei kykene tiiviiseen yhteistyöhön ihmisen kanssa, mutta toisaalta koira on menettänyt kyvyn toimia lajikumppaniensa kanssa tiiviissä yhteistyössä. Tämmöiset villiintyneet koirat tai kyläkoirat, ne ei koskaan muodosta niin hierarkkisia laumoja kuin susi. Ne ei koskaan tavallaan pystykään niin monimutkaiseen semmoiseen ryhmädynamiikkaan, mitä susi pystyy. Koira on tietyllä tapaa semmoinen vilkkaampi viestiä kuin susi. Koiran ja sudenpentuja vertailusta näkyy jo, että koiranpennut ääntelee enemmän, ne heiluttaa häntää enemmän. Ne on hereillä isomman osan vuorokaudesta, mitä sudenpennut. Koiran eleet on usein tämmöisiä liioteltuja, että kun häntää heilutetaan, sitä heilutetaan niin, että koko koira heiluu. Susi on jotenkin hallitumpi tällaisessa. Ja ehkä tämä liiottelevuus tuleekin siitä, että se viesti on jotenkin suunnattu ihmiselle, joka huomaa huonommin näitä viestejä kuin lajikumppani. Ja toisaalta hän tämmöinen ruumiillinen muutos, että jos se häntä on lyhyt ja kippuralla, niin sitä täytyy heiluttaa paljon enemmän, jotta sen heilumisen näkee, kuin tämmöinen pitkä häntä. Koiran evoluutiota on tutkittu myös kettujen avulla. 1959 aloitettiin Siperiassa tämmöinen kettukoe, missä oli tarkoituksena. Turkistuotantoon oltiin jo pitkään käytetty hopeakettuja, jotka oli kuitenkin aika pelokkaita ja aggressiivisia. Ne oli tarkoitus tehdä tämmöinen lauhkea kettukanta, että niiden käsiteltävyys olisi helpompaa. Ja tässä sitten jalostettiin hopeakettuja sillä tavalla, että ainoa kriteeri niille yksilöille, jotka päästettiin jatkoon, oli se, että ne on mahdollisimman lauhkeita. Ne mahdollisimman vähän pelkkää, mahdollisimman vähän osoittaa aggressiota hoitajiaan kohtaan. Ja keskimäärin jokaisessa sukupolvessa 1/10 ketusta pääsi aina jatkoon. Ja tämä koe on tosiaan jatkunut ihan näihin päiviin saakka. Tämmöinen Dmitri Beljajev aloitti sen aikoinaan. Ja tässä oli hyvin näkyviä tuloksia tässä kokeessa. Ensinnäkin pelko ja aggressio vähentyi hyvinkin nopeasti, mutta alkoi tulla muitakin käyttäytymispiireitä. 4. sukupolvessa ketut alkoi heiluttaa häntää, kun ihminen lähestyi. Seuraavassa sukupolvissa rupesi tulemaan muitakin tämmöisiä koiranpentumaisia eleitä. Nämä ketut uikutti, nuoli kasvoja, kun hoitaja tuli lähelle. Ja tämmöisten niin sanottujen eliittikettujen määrä koko ajan kasvoi jokaisessa sukupolvessa. Ensin niitä oli vain 2%, mutta nykyään ne kaikki ketut on tällaisia. Ja tämän ohella on koko ajan kasvatettu semmoista vertailuryhmää, missä on tavallaan satunnaisesti valittu ne ketut, jotka pääsee jatkamaan sukua. Mutta tämmöinen lauhkeus ei ollut ainoa asia, mitä näissä kesyketuissa rupesi näkymään. Tänään alkoi ymmärtää juuri nämä äsken mainitut osoituseleet paremmin kuin se vertailuryhmä.
niiden ulkonäkö alkoi muuttua. Niihin tuli valkoisia läikkiä, joka oli oikeastaan ensimmäinen merkki, mitä niissä alkoi ulkoisesti näkyä. Kuono lyheni, tuli kippurahäntiä, korvat pysy lurpallaan eikä koskaan noussut pystyyn. Lisääntymiskierto muuttui. Koira ja suden välillähän on esimerkiksi se ero, että susi tulee kiimaa vain kerran vuodessa, mutta koira tulee 2 kertaa vuodessa. Koirat tulee myös vähän aikaisemmin sukukypsiksi kuin sudet. Tässä on vähän kuvia näistä Beljajevin ketuista. Heti tämmöinen läikkäs yksilö. Tässä on varmaan Beljajev itse. Ja ne on tämmöisiä hyvin koiramaisia, tosiaan sylissä viihtyviä ja koiran olosia. Jos miettii kotieläimiä ylipäätään, niin tämä trendihän on hirveän jotenkin kauttaaltaan meidän kotieläin kesytetyissä nisäkkäissä näkyvissä. Väri on muuttunut. Jos vertaa näitä eläimiä siihen, minkälaisia ne on villeinä, ne on yleensä semmoisia riistanvärisiä, harmaaruskeita. Mutta lähes kaikki meidän kotieläimet on tämmöisiä, niissä on valkoisia läikkiä. Niillä on luppakorvia, niiden kallot ja kuonot on pyöreämpiä tai lyhyempiä kuonot kuin niillä villimuodoilla. Koko on pienentynyt, jalat voi olla lyhyemmät, on kippurahäntää, lyhyempää häntää. Sarvellisilla eläimillä sarvet on pienentynyt, hampaat on usein pienentynyt siitä, mitä ne oli villimuodoilla. Käytökseltään ne on paljon rohkeampia, ne pystyy elämään siellä, missä on autoja ja lentokoneita, paljon ihmisiä. Ne on uteliaampia, sosiaalisempia, ne oppii paremmin. Tätä osoituselettäkin on tutkittu monilla muillakin eläimillä. Esimerkiksi kissa on siinä vähän parempi, mitä villimuotoiset kissat. Tosiaan eleet on usein tämmöisiä jotenkin pentumaisia, että nuollaan kumppanin kasvoja, oli sitten ihminen tai lajikumppani kyseessä. Koirilla on tosiaan haukkuminen säilynyt, kun sudella se rajoittuu ihan pentuikään. Tämä ilmiö liittyy luultavasti tällaiseen, puhutaan neoteniasta tai heterokroniasta tai pedomorfoosista, jotka kaikki tarkoittaa vähän samaa asiaa, mutta vähän erilaisin painotuksin. Mutta raaasti sanottuna tarkoitetaan lapsuusiän piirteiden katoamisen siirtymistä myöhemmäksi. Että tavallaan kun sudella ne sellaiset pentupiirteet katoaa tietyssä vaiheessa, niin koiralle ne säilyykin ja ne säilyy osittain sinne sukukypsyyden alkamisen yli. Ja sen jälkeen puhutaan usein, että kun sukukypsyys alkaa, niin se tavallaan lukitsee päälle jotain ominaisuuksia. Ja koiralla on käynyt vähän näin, että pentupiirteet on säilynyt. Tämä on vähän tämmöinen arvotus, että jos me jalostetaan jotain eläintä ja valikoidaan sitä vaan lauhkeuden perusteella, niin riittääkö se tosiaan vahvistamaan tämmöisiä neoteenisiä piirteitä, että vaikka me lauhkeutta vaan käytetään kriteerinä jatkoon pääsemisellä, niin tullaanko me tavallaan suosineeksi semmoisia pentumaisia piirteitä eläimissä. Nisäkkäillähän tämä pentuaika on hirveän tärkeä, koska silloin se eläin oppii liikkumaan, se oppii lukemaan toisten elkeitä, siinä aistit kehittyy. Se tavallaan oppii käyttämään niitä ominaisuuksia, mitä sillä tietysti synnynnäisestikin on. Toisaalta on pohdittu, että onko tämä avain vain siinä, että sukukypsyys alkaa pikkasen aikaisemmin. Koiralla ja sudella se ero on 2 kuukautta koiran hyväksi. Että jos sukukypsyys vaan pääsee alkamaan aikaisemmin, niin lukitseeko se tavallaan niitä pentumaisia piirteitä silloin aikuiseen eläimeen eri tavalla kuin susilla. Ja tosiaan nämä kesyketutkin tulee aikaisemmin sukukypsiksi kuin tämmöiset kesyttämättömät tai domestikoitumattomat hopeaketut. Ja samalla tavalla on tämä lisääntymiskierto muuttunut kuin koiralla. Yhtenä syynä on spekuloitu, että jos kilpirauhashormonit olisi se, joka aiheuttaa tämän. Kilpirauhashormonit vaikuttaa hirveän moneen asiaan yksilön kehityksen aikana. Ne vaikuttaa kasvovauhtiin, luustoon, kallon malliin, pigmenttiin, sukukypsyyteen ja ylipäätään tämmöiseen stressinsietoon ja aggressiivisuuteen. Eli aika lailla semmoisiin ominaisuuksiin, mitkä on nimenomaan tuossa domestikaatiossa eri lajeilla muuttunut. Mutta tästä asiasta ei ole mitään kauhean hyviä tutkimustuloksia toistaiseksi olemassa. Lopuksi mä hyvin spekulatiivisesti kysyn, että onko ihminenkin domestikaatti. Koska jos ihmistä vertailee lähimpään sukulaisensa simpanssiin, niin meillähän on vahvistunut vähän samat ominaisuudet, mitä koiralla on vahvistunut verrattaessa suteen. Meissä on semmoista pentumaisempaa sekä ulkoisesti että käytökseltä,
Me ollaan tavallaan, me ollaan lauhkeampia, jos laitetaan tällä tavalla huoneeseen toisilleen vieraita ihmisiä, niin mitään ei tapahdu, mutta jos simpansseja laitetaan toisilleen vieraita samalla tavalla lukittuun huoneeseen, niin siitä tulee verikekkerit. Koiran evoluutiossa tavallaan olennaisinta on ollut se, että se on oppinut elämään ja toimimaan ja sietämään ihmistä sekä tavallaan sen lauhkeuden myötä että tämmöisen eleitten lukemisen myötä. Ja voisi ajatella, että myös ihmisellä tämä jotenkin sopeutuminen elämään ihmisten kanssa on ollut se määräävä tekijä ja meitä erottava tekijä. Kiitos. Nyt toivon kauheasti kysymyksiä.